Kesä on mennyt. Saatana, syksy tuli. Syksy tuli. Vittu, mulla on korva tukossa. Millähän sen saisi? Pitäisi olla sellainen ruutta, mikä tuolla sairaalassa on. Tosin mä oon kyllä joskus laittanut ihan suihkuletkulla vettä vaan korvakäytävää. Ei kovalla paineella, mutta silleen kevyesti. Mutta se ei oikein, se on liian iso. Se on liian iso suihku, se ei oikein sillä tahon lähteä. Se ei oikein sillä tahdon lähteä tuo korva auki. Ai ai. Ai ai. Turuntti tänne tuu. Höhlä. Kun väsyttää, saatana vieläkin. Väsyttää, saatana.